Yes. Arti Kampi basis ja Penesua 247. Ei ees kysy lupaa, se vaan ampuu suoraan heaven. Sä pushaat, sä spottaat, sä meet flankitaan. Sit kuuluu sydän pysähtyy ja sä tiedät jo ahaa. Sit väm tulee kattopommi, ei voi ku kirrota vaan. Kuvaruutu pimenee ja korvissa soi stressi, mut kiltä missä lukee vaan yks sana. Yes. Se ei taistele, se ei me ees eteenpäin. Se vaan zooma klikkaa ja tuhoaa sun pelin näin. Reilu peli kuoli, Wargaming miks näin? Se on Arty maailma, me eletään sen painajaisiin päin. Elias 112 ottaa taas, Arty penee kylmästi. Markin unelma haihtuu savuna ilmaa 94%. Sit Shelly iskee sisään, kaikki huutaa voices, arvaa mitä. Yes, se ei oo peli, tää on kidutus. Jokainen matsi uus nöyryytysrituaali. Kun katot statse 2000 VTR Arty Mind Blacklist. Mut Arty ei tunne sääliä, se vaan klikkaa sun tomuksi. Yes. Se ei taistele, se ei me ees eteenpäin. Se vaan zooma klikkaa ja tuhoaa sun peli näin. Reilu peli kuoli, Wargaming miks näin? Se on Arty maailma, me eletään sen painajaisiin päin. Ei taistele, se ei me ees eteenpäin. Se vaan zooma klikkaa ja tuhoaa sun peli näin. Reilu peli kuoli, Wargaming miks näin? Se on Arty maailma, me eletään sen painajaisiin päin. Elias 112 ottaa taas, varpenee kylmästi. Arty unelma, hantuu savuna ilmaan. Ja vuosittia, Sit Shelly iskee sisään. Kaikki huutaa voices, arvaa mitä.